Kysymys on nimittäin muutaman kotiseutuliiton ansiomerkin jakamisesta. En lähde tässä yksityiskohtaisesti luettelemaan näitä perusteluja. Kaikki kuitenkin tietää, kuka on Esa Koskinen. Ja mä luen tästä nyt tämän ensimmäisen kunniakirjan tekstin. Teille Esa Koskinen on myönnetty Suomen kotiseutuliiton kultainen ansiomerkki numero 650 tunnustuksena ansiostanne kotiseutuliiton hyväksi. Helsingissä tällä päivämäärällä Suomen kotiseutuliitto Sampo Suikko, hallituksen puheenjohtaja ja Teppo Ylitalo, toiminnan johtaja. Täytyy kyllä sanoa, että tämä oli ihan täydellinen yllätys. Sanon toisen kerran tänään, poika olisi pikkutakki päällä. No, mutta ansiosta se tuli. Kyllä. Hieno historiakirja. Ja sitten edelleen. Tässä on kunniakirja teille. Erkki Kytöhonka on myönnetty Suomen kotiseutuliiton kultainen ansiomerkki numero 651 tunnustuksena ansiostanne kotiseutuliiton hyväksi. Ja tämä päivämäärä. Ne, jotka on hallituksessa, niin tietää, että Erkin ansiot, niin on turha luettua tässä tilaisuudessa, mutta se luettua olisi tosi pitkä. Olisi kiva nähdä. Noin. Saako lainata? Kiitos. Onneksi olkoon. Esa, hyvä ystäväni Esa, että olen kyllä ihan Evnaari lyöty, mutta kiitos tästä. Mielelläni olen näitä hommia tehnyt ja pidän suuressa arvossa nykyisenä lohjalaisena. Kiitos vaan. Eivät ole paikalla, kun mä olin ihan varma, että tulevat, niin mä en vihjassu. Eli Jyrki ja Liisa Hirva, heillä on myönnetty kotiseutuliiton hopeinen ansiomerkki. Nämä numerot on 1622 ja 1623. Ja kerrankin heidät palkittiin molemmat omalla merkillä, ettei aina saa yhteistä. Taputetaan pois, Olli. Joo, hän on niin paikoinakin, tai kirkkaankin sen päätyön tehneet. Juhana Saarinen on myönnetty Suomen kotiseutuliiton hopeinen ansiomerkki numero 1624 tunnustuksena ansiostanne kotiseutuliiton hyväksi. Ja ennen kaikkea verkkosivujen ylläpitäminen ja julkaisutoiminta. Tämä piti tulla vasta kokouksen jälkeen, mutta kun hänellä on kiire mennä pitämään opusvisa, joka alkaa 7. No, kiitos. Nyt sä voit tehdä siellä uuden kysymyksen, kuka on saanut ton numeroisen kuitenkin. Kiitos.